koulussakin ja puhutaan niin paljon, että ei mun mielestä oikein kukaan voi sanoa, että ei tiedä. Joo, ettei tiedä. Niiden vaikutuksista. Että... Just, joo. Joo, ainakaan noista pillereistä. Niin. Ei mulle koskaan kukaan pillereitä tarvitse. Se vaan oli sellainen juoni. Joo, kyllä. Mikä meni hyvin läpi siis. Kyllä. Sillä konstilla voi höynäyttää siis ihmisiä. Niin voi, joo. Kyllä. Joo. Semmosia pilleritä laittaa johonkin juomalasiin tai niin, muuta. Se ei ole hyvä ollenkaan. Se on huono asia. Joo, se, mä en usko, että se, oli, että se olisi kestänyt varmaan kauemmin ennen kuin se olisi liuannut. Se no se siinä on, joo. Se laittaa sinne siis. Joo, semmonenhan siinä on, että sehän ei liukane ihan saman tien. Mutta niin, mä oon kuullut, että tippoja ne käytti, että jotakin tippoja niillä oli, mitä ne tiputti, kun toinen jätti huolimattomasti lasinsa. Niin. Lasinsa sinne, just näin. Oli niinku liian naivia luottaa niinku ihmisiin. Juu, näinhän se on, joo, joo kyllä. Se oli niin hassua, kun mä en tajunnut sit, mitä se tarjoili, niin kun tarvitsi, että haluaisin jotain muuta. Siis mitä varten jotain muuta siis? Niin, joo. Joo, kyllä. Joo, kun oli seurannut tietysti sen tapahtumana, jotain lasiin meni. Aivan. Mitä ne pojat touhusia. Ja tietysti sitten ihan saattaa olla enemmän seurantaa, koska mä en ollut Ruotsin kansalaisia. Niin niillähän on omat seuraajat siellä niillä Suomen kansalaisilla. Niin on, joo. Koska niin ne täytyy huolehtia suomalaisista ulkomaillakin siis. Kyllä. Siellä olisi varmaan ollut tota,